No niin, terve. Se on Tomppa tästä terve, Tomppa-vlogsista. Mä ajattelin tehdä tällaisia vlog-videoita, kun mä oon kauan halunnut tehdä tällaisia vlog-videoita, mutta ei oo koskaan sitä tullut tehtyä, mutta nyt otin itteni niskasta kiinni ja päätin tehdä. Oon tässä aika lähellä mökkiä vähän kuvaamassa tätä. Tulin pyörällä tähän. On muuten aika huono pyörä. Ajattelin, kun tässä on tällainen kiva joku juttu, niin että mä kuvaan tässä vähän tätä. Ajattelin tehdä näitä mahdollisimman paljon näitä videoita tänne vlogikanavalle. Anteeksi tää mun kankeus, koska en ole ennen tehnyt videoita. Siinä lukee Sorsa, jos mietitte. Ja mä yritän keksiä mahdollisimman paljon aiheita, mistä puhua. Ja silleen. Ja joo, mä tiedän, tää on tosi kankeata tää, kun ei oo paljon itse tehnyt videoita. Siis tämmönen kiva mainostus tästä, että mua inspiroi näitä vlogia tekemään tää Ellin paikka ja Hims Vlogs. Olen heidän videoita katsellut, molempien kanavien videoita aika paljon. Mutta jättäkää rakentavaa palautetta. Toivottavasti ette jätä haukkuja, koska niistä nyt ei tykkää kukaan. Ja näihin tunnelmiin. Hyvää lauantaita kaikille.